Tervetuloa huutokauppaamaan näitä pelaajia. Eli tänään me huutokauppaamme näitä pelaajia ja tänään meidän huutokaupattavana on Ilkay Gundogan. Elikkä Gundogan, en tiedä Gundoganin arvoa ollenkaan ja sen takia minä huutokauppaan hänet. Gundogan, en ole ikinä edes kuullut Gundoganista, mutta saksalainen hän on, sen minä tiedän. No niin. Halpa jätkä. Vaikuttaa halvalta. Huutokaupataan tänä Gundoganista 7 tonnia. Saammeko Gundoganin kenet ensin huutokauppaamme? Emme saa. Huutokaupataan hänet. Aha. Näin. Pistetään no. Pistetään 7500. Saadaanko tämä Gundogan? Tällä määrällä. Ja tarjoako joku ulppo tästä enemmän? Ärsyttäisi jos tarjoaisi, koska ei tekisi millään mieli maksaa. Mutta onhan tämä aika hyvän arvoinen. 84 arvoinen saksalainen CM. Voitammeko tämän Gundoganin? Joo, voitimme ensimmäisen Gundoganin, jonka huutokauppasimme. Nyt varmaan pitää etsiä vielä toinen pelaaja. Otamme teidät mukaan, kun yritämme löytää toisen pelaajan, minkä voisi Gundoganin 5 tonnia. No niin, nyt löysimme Błaszczykowskin. Hän vaikuttaa hyvältä pelaajalla, on 83 arvoinen. Eli katsotaanko saadaanko Błaszczykowski. Tässä on ensimmäinen. Mutta joko tyhmä menisi maksamaan tästä enemmän. Enpä oikein usko. Pitääköhän meidän vielä huutokaupata tässä toinen pelaaja? Joku 3. pelaaja. Kyllä se nyt vähän pahalta näyttää. Oli tarkoitus kaupata 12 000 pelaaja, mutta Gundoganista todettiin aika paljon. Ja nyt näyttää siltä, että saamme ensimmäisen Błaszczykowskin, jonka huutokauppasimme. Ei ole todellista. Etsimme vielä toisen 2000 pelaajan sitten pääsette mukaan. No niin. Otamme vielä. No niin, nyt me löysimme vieläkin PvPn pelaajan. Tässä jaksossa huutokaupataan pelkkiä PvP-pelaajia. Tarvitaanpas tässä. Oho. Tarvitaan tästä. Musta tuntuu, että me saadaan tämäkin ekalla yrityksen hyvänä. Mutta koitetaan. Saadaanko me se näin hällä? Kyllä. Niin hyvältä näyttää. Ei saada. Tarvitaan sitä 2 tonnia. Sen enempää en tarvitse. Weidenfeller. Nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää tosi hyvältä. Weidenfeller on todella hyvä maalivahti. Weidenfeller on todella hyvä maalivahti. Mutta Manuel Neuer olisi ihan kiva, jos me semmonen saatais. No niin, me saatiin ne Weidenfeller. Kiva. Nyt huutokaupataan. Nyt mulla on mielessä kuka huutokaupataan. Me huutokaupataan Rodrigo Palacia. Hän ei ole PvP-pelaaja, mutta hän on todella hyvä pelaaja. Jos huutokaupattaisiin tästä tämä eka, niin tuskin kukaan tämän enempää tästä Palaciasta tarjoaa. Enpä oikein usko. Olikohan muuten Palacia? Eipä toinen ottokas. Mutta nyt me saadaan, jos hän on muuten tosi nopea. Hyvä kuljettamaan palloa ja hyvä vetämään. Syöjätkin ihan ok ja pääpallot. Tai defensiin. No puolustaminen ei kyllä mistään parhaimmasta päästä ei todellakaan. No niin. Paljon tämä vierellä Palacio maksaa? Ei paljon maksaa.
Mutta me saatiin Palassia. 4 pelaajan huutokauppa tässä ensimmäisessä jaksossa. Musta vähän tuntuu, että se olisi nyt lopetuksen paikka. Se on moi.